Muutama sana kääriästä. Tähän kääriähän nyt ei muuten olisi mitään tarvetta ottaa kantaa, mutta koska media ja suuri osa Suomesta näyttää menneen täysin sekaisin tästä kääriästä ja kaiken lisäksi kirkko on lähtenyt voimakkaasti tukemaan kääriää, niin sen vuoksi on nyt syytä ottaa kantaa raamatullisesta näkökulmasta tähän kääriän esitykseen, sillä tämä kääriän esitys on täysin epäkristillinen ja raamatullisia arvoja vastaan. Helsingin kirkko ja Vantaan kirkko, niin niillähän oli Facebook-sivuillaankin semmoiset kuvat, jossa Jeesuksella oli laitettu nämä kääriän käjet ja missä se kääriän asu on niin sanotusti Jeesuksen kuvan päällä, niin se viestii sitä, kuinka kirkko on täysin luopunut ja kannattaa oman perustuksensa vastaista ideologiaa. Sillä tämä kääriän esitys on kaikessa täysin raamatun opetuksen vastainen. Tämä pitäisi olla täysin selvää kaikille kristityille, mutta ilmeisesti se ei näytäkään olevan täysin selvää, että miksi se nyt on raamatun vastainen. Eikö se ole vain showta ja eikö siinä vaan pietä hauskaa tässä kääriän esityksessä? Pois se tukee kaikkia tämmöistä synnillistä menoa tämä kääriän esitys. Raamattu opettaa, että älkää juopuko viinistä, sillä siitä tulee irstas tai paha meno. Tämä kääriän biisihän juuri vastoin tätä raamatun käskyä, niin siinä viestitään siitä, että halutaan olla viinasta sekaisin ja sen seurauksena huolista vapaita. Eli raamattu sanoo, että älkää juopuko. Ja kääriän biisi taas viestii, että se on ihanaa olla sekaisin, koska se tuottaa huolista vapaan mielen. Ja semmoinen tuhotaan semmoinen niin kuin jäinen ulkokuori, että ilman viinaa me ollaan semmoisia jäisiä ja kovapintaisia ja niin poispäin, että se meidän todellinen ihmisyys mukaan tämän kääriän biisin mukaan tulee esille, kun me tuhotaan se jäinen ulkokuori tämmöisen alkoholin kautta. Mutta tämä on nimenomaan täysin vastoin raamatullista sanomaa. Ja Raamattu nimenomaan kehottaa tekemään parannuksen tämmöisestä menosta, eli tämmöistä juopottelusta ja nautinnon tavoittelusta. Tämmöiseen hedonistiseen ideologiaan liittyy voimakkaasti tämmöinen nautinnon tavoittelu. Ja sitten tämä kääriän biisi sisältääkin niin kuin elementtejä tämmöistä hedonismista. Ja kun Raamattu opettaa, että ei saa juopua, koska siitä tulee irstas ja paha meno, niin se viittaa myös siihen, että juopuneena ihminen alkaa toimimaan niin kuin sopimattomasti ja saastaisesti sillä lailla, että sen käytös esimerkiksi tämmöisellä seksuaalisuuden alueella ajautuu semmoiseen holtittomuuteen. Ja tämähän toteutuu niin kuin täysin tässä kääriän biisissä. Sillä tämä kääriän biisi sisältää elementtejä tämmöistä drag-ideologiasta ja queer-kulttuurista. Esimerkiksi siten, että tämä kääriän esiintymisasu, että miehellä on alastoman ylävartalon päällä tämmöinen polero, niin polerohan on perinteisesti mielletty niin kuin naisten asuksi, mutta sitten kun mies pistää sen alastoman ylävartalon päälle, niin se sisältää jo tämmöisen tietyn näköisen queer-kulttuurin viestin. Ja sitten, että siihen on yhdistetty tämmöinen piikikäs kaulapanta siihen asuun, niin se kans sisältää tämmöistä niin kuin viestiä, joka on myös voimakkaasti liitetty tämmöiseen sadomasokismiin. Eli sadomasokismissa on usein tapana pitää tuommoista kaulapantaa, jos on piikkejä. Ja sitten kääriällä on siinä niiden narujen tai köysien päässä ne sen tanssijat. Ja niillä tanssijoilla on kaulassa kiinni ne narut. Niin sekin viittaa tähän sadomasokistiseen ulottuvuuteen. Eli tämä kääriän biisi on täynnä tämmöisiä niin kuin seksuaalisuuteen ja tämmöiseen epäkristilliseen seksuaalisuuteen viittaavia elementtejä. Kääriän asu
Ja sitten se koko koreografia ja kaikki miten ne tanssii siinä. Sitten se niin sanottu possujuna, jossa sitten kääriä niin kuin istuu miehen takapuolen päällä siinä, kun toinen mies on kontallaan hänen edessään siinä. Niin sekin viittaa tämmöisen SM, eli sadomasokistikulttuuriin, johon liittyy tämmöinen alistamisen elementti. Niin tästä Kääriän biisistä löytyy niin kuin tämmöiset queer-ideologian monet eri ulottuvuudet. Että se, siihen perustuu tämmöinen seksuaalinen vapaus, seksuaalinen monimuotoisuus, sukupuolen monimuotoisuus ja niin edelleen. Kun taas Raamattu opettaa, että seksuaalisuus kuuluu avioliittoon, aviomiehen ja aviovaimon välille. Ja sitten ihmisen ideologian pitäisi perustua Raamatun mukaan siihen, että Jumala on luonut ihmisen hänen omaksi kuvakseen. Kun taas tämän queer-kulttuurin mukaan ihmisen ideologia perustuu suurin piirtein siihen ihmisen seksuaalisuuteen ja sitten siihen seksuaalisuuden niin kuin moninaisuuteen. Paavali sanoo Efesolaiskirjeen 5. luvussa jakeesta 3 eteenpäin, mutta haureetta eikä minkäänlaista saastaisuutta tai ahneutta älköä edes mainittako keskuudessanne niin kuin pyhille sopii. Älköön myöskään rivoutta, tyhmyyksiä tai ilvehtemistä, jotka ovat sopimattomia, vaan pikemminkin kiitosta. No tuo Kääriän esitys onhan, niin kuin, sisältää todella paljon tommosia haureellisuuteen viittaavia elementtejä. Niin kuin katsottiin jo äsken, eli se sen pukeutuminen, kaikki ne eleet ja sitten ne, miten ne tanssii ja elehtii, aikuiset miehet ja naiset konttaa lattialla ja niin poispäin. Nuo kaikki viittaa tommosen haureellisen menoon, joka on niin kuin raamatullisessa kontekstissa saastaista menoa. Ja rivossa nimenomaan tämmöisessä raamatullisessa kontekstissa viittaa tämmöiseen niin kuin epäterveeseen seksuaaliseen käyttäytymiseen, ja sitähän tuo esitys on täynnä. Ja sitten tyhmyyksiä tai tyhmää puhetta, niin se, että se sanoo tämä Kääriä siinä, että haluan olla sekaisin ja huolista vapaa, niin se on täysin päinvastainen sanoma, mitä Raamattu sanoo, kun Raamattu sanoo, että älkää juopuko viinistä, vaan täyttykää hengellä. Olkaa koko ajan, niin kuin, Raamatun mukaan ihmisen pitää koko ajan olla niin kuin selvä järkinen, ajatella niin kuin rationaalisesti Jumalan ajatuksia Jumalan jälkeen, kun taas tämä Kääriän biisi viestii siihen, että ihmisen pitää olla mielestään sekaisin ja mennä vaan sitten niin kuin holtittomien niin kuin ajatusten ja tämmöisten lihallisten himojen mukaan. Ja sitten ilvehtiminenkin on väärin, eli sopimatonta Raamatun mukaan. No kattokaapa median kuvia, niin kaikissa niissä kuvissa Kääriällä on kieli pitkällä ulkona, eli se ilvehtii, minkä pystyy. Niin nämä kaikki elementit on täysin tämmöisiä niin sanottuja synnillisiä elementtejä tässä Kääriän videossa. Niin tässä mielessä on täysin helppo nähdä, että miten kristittyn ei tulisi kannattaa millään tavoin tämmöistä esitystä. Se me voidaan ymmärtää, että maalliset ihmiset kannattaa tätä, koska niin kuin Raamattu sanoo, että viitaten pakanoihin, että älkää enää vaeltako niin kuin muut pakanat vaeltavat mielensä turhuudessa. Nuo, jotka pimentyneenä ymmärrykseltään ja vieraantuneena Jumalan elämästä, heissä olevan tietämättömyyden tähden ja sydämensä paatumuksen tähden, ovat tuntuansa paaduttaneet ja heittäytyneet irstauden valtaan harjoittamaan kaikenlaista saastaisuutta ahneudesta. Elikkä pakanat, kun ne on päästänyt mielensä niin kuin paatumaan ja ovat silloin turhistuneet heidän ajatuksiltaan, niin se on ymmärrettävää, että he niin kuin tykkää tuommoisesta menosta ja he kannattaa tuommoista menoa. Mutta kristitylle se ei sovi niin kuin millään tavalla. Ja nimenomaan kristittyjenhän on pitänyt tehdä parannus tuommoisesta menosta. Kyllä minäkin olen aikoinaan elänyt tuommoisessa menossa ja tykännyt, no en mä mitään homostelua ikään kannattanut tai tuommoista, mutta siis juopottelua ja niin poispäin. Ja sen tiedä, että sitä seuraa todellakin kirjaimellisesti irstas meno. Mutta siitä on pitänyt tehdä sitten parannus uskosta Herraan Jeesukseen. No sitten nämä maalliset monesti sanoo, että kristityt on niin semmoisia tiukkapipoisia, että tuo on pelkkää showta, että pitää hauskaa, ei saa olla niin vakava ja totinen. Mutta mietitäänpä nyt vähän, mistä tuo tuommoisen Kääriän biisin aikaansaama hurmos
suuressa osassa kansaa oikein voi johtua? Miten on mahdollista, että kansa ajautuu tommoseen hurmokseen Kääriän biisin johdosta? No mä väitän, että yksi suurimpia syitä on se, että koska ihminen todellakin on luotu Jumalan kuvaksi, kukaan ihminen ei pääse karkuun tätä todellista ulottuvuutta, että jokainen ihminen on luotu Jumalan kuvaksi ja todellisuus on semmoinen, mitä Raamattu opettaa. Ja Raamattu opettaa, että Jumala on laittanut myös ihmisille niin kuin omaan tuntoon tietoa Jumalan laista. Ja Jumalan lain mukaan esimerkiksi niin kuin huoruus ja haureus on syntiä. Ja sitten kun pakanat elää niin kuin käytännöllisesti katsoen huoruudessa ja haureudessa, epäterveissä seksuaalisissa himoissa, niin se välttämättäkin aiheuttaa heille niin kuin oman tunnon tuskia ja huonoa mieltä. He ei välttämättä itse edes ymmärrä, että mistä se huono mieli ja ahdistuneisuus johtuu heissä. No se johtuu siitä, että he elää koko ajan Jumalan tahdon vastaisesti Jumalan luomassa maailmassa ja todellisuudessa. Niin sitten jostakin siihen pitää yrittää saada niin kuin lievennystä siihen ahdistukseen. Ja sitten kun heillä on omassa tunnossa tieto siitä, että kun he tarkkaavat tätä Jumalan luomaa maailmaa, että Jumala on tämän todellakin luonut tämän todellisuuden ja maailman, niin kuin roomalaiskirjan ensimmäinen luku sanoo, mutta koska he eivät halua kunnioittaa ja kiittää Jumalaa, niin he ovat painaneet sen tiedon, mitä eivät voi olla tietämättä. He ovat tukahduttaneet sen pois omasta mielestään, mutta he eivät saa sitä täysin pois omasta mielestään, vaan se on jäänyt tuonne heidän alitajuntansa syövereihin. Tietoisuus siitä, että Raamatun Jumala on olemassa ja että on olemassa viimeinen tuomio, jolla Jumala tuomitsee kaikki niin kuin hänen lakinsa perusteella. Ja sitten, että kun he elävät vastoin Jumalan tahtoon ja he ovat tuomion alaisia, niin se, jos mikä tuottaa ahdistusta, niin sitten siihen haetaan helpotusta sillä, että niin kuin humallutaan ja hurmaannutaan tämmöisestä niin kuin semmoisesta menosta, jota he itse niin kuin rakastavat ja johon heidän niin kuin lihansa himot heitä vievät. Justi sen nämä synnilliset elementit, joita tuo Kääriän biisikin on täynnä. Ja sitten kun siitä voidaan yhdessä nauttia, eli sitten kun toiset tekee niitä samoja niin kuin rikoksia kuin itse ollaan tehty, ja sitten kun yhdessä niistä nautitaan, eli me yhdessä nyt ajaudutaan tähän hurmokseen ja tähän niin kuin synnilliseen menoon, niin silloin se niin kuin tuottaa semmoista tietynlaista helpotusta niille ihmisille, ja ne ajattelee, että koska me yhdessä tehdään näin, niin ei Jumala meitä tuomitse ja niin poispäin. Ei he välttämättä niin kuin tietoisesti ajattele, että ei Jumala meitä tuomitse, mutta siis ymmärrätte varmaan sen pointin, mitä haen, että yhdessä ajaudutaan siihen hurmokseen, niin se tuottaa heille sitä hyvää. Ja sitten koska kaikki pakanat on tietoisia Jumalasta ja he elää vastoin Jumalan tahtoa ja heidän oma tuntonsa todistaa heitä vastaan sen takia, koska he tekevät syntiä, niin siksi niin kuin maallisten keskuudessa tämmöinen hurmoshenkisyys, jonka tämä Kääriän biisi sai nyt aikaan, niin on raamatullisesta maailmankatsomuksesta katsoen täysin niin kuin odotettavissa. Me odotetaankin maallisilta tuommoista käytöstä. Me pystytään selittämään ja perustelemaan se, miksi he käyttäytyy noin. Miksi maallinen yhteiskunta ajautuu tuommoiseen täysin sekavaan ja holtittomaan menoon ja pitää sitä mukaan, että tämä on nyt ihanaa, tämä on showta ja te olette niin kuin semmoisia vakavia te kristityt, kun te ette antaudu tähän hurmokseen, missä me ollaan. Mutta mitä Raamattu sitten opettaa? Raamattu opettaa roomalaiskirjeen 14. luvussa, että sillä ei Jumalan valtakunta ole syömistä ja juomista, vaan vanhurskautta, rauhaa ja iloa pyhässä hengessä. Se, että kristityt ei ajaudu tuommoiseen niin kuin sekavaan hurmokseen jonkun Kääriän biisin tahdissa, niin ei todellakaan tarkoita, että kristityt olisi vakavia. Ei, vaan se, että ei niin kuin olla humalahakuisia ja niin kuin pailata ja olla tuommoisia sekaavia, se ei viittaa vakavuuteen, vaan se viittaa siihen, että kristityt on täyttynyt pyhällä hengellä ja he kokee rauhaa tästä pyhästä hengestä. Pyhä henki tuo Jumalan rakkauden ja rauhan ihmisen sydämeen. Mutta se Jumalan rakkaus ja rauha ihmisen sydämessä ei saa aikaa niin kuin irstasta ja pahaa ja sekavaa menoa, vaan se saa aikaa niin kuin tämmöisen Jumalan mielenmukaisen ajattelun ja menon.
joka on rationaalista, eli järkevää, Jumalan sanaan perustuvaa. Ja sitten siinä koetaan sitä iloa ja rauhaa, eli pyhässä hengessä. Se ei ole vakavuutta, vaan tämmöistä Jumalan rakkauden kokemista ja sen niin kuin välittämistä sitten lähimmäisiä kohtaan. Eli se on täysin väärä syytös, kun nämä maalliset sanoo, että te olette vakavia, ettekä osaa pitää hauskaa ja showta niin kuin me pidetään. Mutta se heidän hauska ja showsa, niin kuin me äsken katsottiin, on seurausta siitä heidän todellisesta vakavuudesta ja ahdistuneisuudesta, joka seuraa siitä, että heidän omatuntonsa todistaa heitä vastaan, kun he elävät synnissä Jumalan luomassa todellisuudessa. Mutta koska kristityllä on puhdas omatunto sen takia, että he ovat saaneet syntinsä anteeksi uskomalla evankeliumin Herrasta Jeesuksesta ja he ovat tehneet sen merkiksi parannuksen. Siksi kristityllä ei ole se tuska ja ahdistus, eikä omatunto todista enää heitä vastaan, koska se on pesty puhtaaksi Herran Jeesuksen ristin verellä. Siksi kristityt voivat niin kuin pyhässä hengessä kokea niin kuin aitoa rauhaa ja iloa, joka ei ojentaudu niin kuin tollain maailmallisesti irstauden ja tuommoisten riettauksien niin kuin valtaan.